Jokohan tuo viimeinen rupesi tuo keli lämpiämään. Nyt on oikein niin lämmin keli, että tarkennon ihan teepaita sillä. Nyt ollaan menossa taas lammelle katsomaan katiskoita. Ja nyt on ollut onko nyt 4 päivää ollut tuossa kahtomatta, niin saa nähdä onko nyt mitään. No eilen oli se kova myrsky tuuli. Ei varmastikaan ehkä silloin kala on liikkuna. Ja tänään on tää lämpöisempi päivä. Nyt ehkä saattaa olla, että nyt olisi mahdollisuus, että kala ruppasi jo liikkumaan. No viimeistä siellä oli se pikkuinen hauki ja se yksi ahven. Katsotaan nyt sitten onko mitä. Ensi viikossa luvannut ihan lämmitä keliä. Ja jospa se sitten ruppesi tuo kalaa tulemaan tuonne rannoille. Tuossa auton mittari näytti jo 13 lämmintä. Kyllä tässä nyt toivotaan, että rupeaa kesä tulemaan vähän kerrassa. Viimeksi mä tein ne kunnolliset turot tänne ja laitun tuonne vetteen. Nyt ne on hyvin painunutkin tuonne. Näkyykö siellä mitään liikettä? Ei aika katiska heilu kyllä yhtään. Ei siellä aika enemmälti oo. Ei täältä tunnu mitään. On, Herra Jeesus. Oho. No johan oli köllikkä. Siinä on kunnon hauki. Tää pitää ottaa. Hyvän kokoinen hauki on. Tule ihan pois sieltä. No niin, sinne vaan. No ei lähde nyt karkuun. No vieläkö nää hypit? Tämmönen hauki. Aikamoinen jötkäle. Tämä minä vien kotiin. No nyt. No nyt se jää niin kuin pitää. No nyt on hyvin. Ei tunnu ainakaan mitään. On siellä joku. Oho. No nyt. No pitää nuo kaikki nyt nuijaa henkiltä pois. Ja panna tuonne pönttöön. No ei siinä mitään. Mä ruppeen kopluttelemaan niitä. Oliko tuo keppi on mukana? Näin. No niin. Tää ei ollut hukkareissu. Iso hauki ja noita ahvenia vaikka miten paljon. Niin te kun siivoo, niin siitä vaikka tekee pieni kuko. Tai laittaa pakastimeen ja sitten kun saa seuraava kerran lisää, niin tekee kerrallasti isomman kuko. Nyt se saa ollakin tuossa ensi viikkoon.
Ja nyt varsinkin, jos rupeaa kerran lupaa sitä lämmintä, niin nyt se pitäisi vielä paremmin ruveta menemään katiskaan nuo ahvenet. Se voi olla toinen katiska olla, kun siinä oli se iso hauki, se ei mennyt sen takia ahvenia. Ja sitten siinä oli muutama ahveni, niin sen takia sattui tuo hauki mennä siihen. Mutta nyt me lähdin kotiin ja ruvetaan siivoamaan noita. Nyt taas viimein tulla kesä. Aikin 2 päivää ollut tosi lämmintä. Eilen ja tämä päivä. Tänään huomasi tuossa, kun ruvennut ihan koivutti jo vihertämään. Mutta kuitenkin parikymmentä astetta ollut lämmintäkin. Pikkasen satana vettä, niin hyvä tuoksu on nyt tässä ilmassa. Niin oikein hyvä keli. Ja nyt on semmonen keli, että nyt varmasti on kaiken mukaan kala uida katiskaa. Ja saimme silloin viimeiskin tosi hyvin saita ahvenia ja sitten sai sen iso hauven sai sieltä. Ja nyt tänään oli se hauki oli sitten tänään ruokana. Sitten tehtiin kalapihvejä. Tosi hyvä oli. Niistä ahvenista isommat sitten siivottiin ja paistettiin ja hyvin oli nekin. Niin pienemmät oli tarkoitus sitten käyttää kukkot ja nyt jos sattu saamaan vielä kaloja, niin teitte viikonloppuna kukko. Nyt otan pelkästään vain ahvenia, eli haukia jos on, niin minä lasken takaisin ne petrit. Ei niitä ei tarvi ottaa. Nyt on tullut ensi viikoksi tällä hyvää keliä. Toisesti nyt vaan jatku sitten vaan. Nyt on tullut sammakotti tänne. Toisesti ei ole vaan katiskaan mennyt. En tykkää yhtään niistä, jos niitä on katiskassa. Heti kun lämpesi keli, ne rupesi tulemaan. Silloin niitä uiskentellaan. Heiluu kun se tuo katiska yhtä. Onhan siinä katiskan päälläkin on nyt noita. Eli nyt menkö vaan sinne katiskaan. Toivottavasti sitä ei ole tuolla katiskassa. En tykkää yhtään kyllä. Tuossahan nuo seläkkäin ovat uivat. Heiluuko se katiska? Kyllä se pikkasen värisee. Kyllä se jotakin on. Toisesti on muitakin kuin sammakoita. Voi että, nyt en kyllä tykkää. Sitä kyllä sammakot on niin paljon, että ihme on, jos sitä katiskaa ei ole mennyt. Onhan siellä nyt niitä sammakot. 2 päällekkäin. On se ahvenet, se iso hauki on. Mut menen haukkiin, menen ota kun pelkästään on ahvenet. Nyt on hauki laitettu takaisin vetteen tuonne ja taas lampeen. Samaten on sammakot kanssa takaisin sinne. Onneksi siellä ei ole kuin ne 2 kappaletta vaan katiskassa. Tuossa katiskassa oli viimeiskin se iso hauki. Ja silloin sen takia siinä ahvenia ei ollut nytkään, eikä ollut silloinkaan monta. Tuossa nyt tässä toisessa olisi.
Siellä on kans noita sammakoita. Täällä on ihan mukavasti ahvenia. Pari särkeäkin. Nyt kun siivoo nämä ahvenet ja ne viimeiset mitkä oli niin saadaan kukko tehtyä hyvin näistä. Yksi särki siellä on seassa. Ei kun on 2 särkiä. Viimeis oli 1 särki. No, pitää kopistella pönttöä. Mitenkäs se jää sinne? Jäikö se ihan hyvin? No ei paljon nävy siitä. No kyllä se jää ihan hyvin. No niin. Pannahan tuo rytö vielä tuohon päälle. Viimeis kun toinen turot tuohon, niin nyt ne on näköjään painut. Sen verran vettyneet, nyt ne on painut tänne pohjaan. No joo, on paljon sammakoita ainakin. Kyllähän käy aika monen kuhina tuossa. Se sammakoita on siinä. Mikä kelluu vein pinnalla. Tää toivotte se. Se on veikeä, kun tässä tulo se se on kyllä veikeä homma, kun tässä oli viimeiskin se hauki oli, niin siinä ei ollut kuin muutama ahven. No on melskuta tuollakin. Mulla oli tarkoitus ensin patanut katiskat poikkeen jo, mutta olkoonhan nyt vielä. Että pitää kun ensi kerran tulo kaat, niin ottaa sitten jo pois. Eiköhän tuo ahveni rupea jo riittämään. Sitten olisi tarkoitus ruveta tuolla sorsavilla pitämään verkkoja. Meillä oli tarkoitus suuntaan lähteä viemään, mutta luppaa tuossa 7 metriä sekunnissa rupeaa tuulta. Että en tiedä onko liian kova tuuli sitten. Kun se vede on edelleen niin pikkainen. Tämä riippuu tietysti mistä pääsee tuuloon. En katsonut kyllä tuulen suuntaan.